Mä aloitin koulun ihan normaalisti, niin kuin kaikki muutkin, kahdeksan vuotta, täyt tai sinä vuonna kun täytää kahdeksan vuotta, jos nyt ihan väärin muista, miten tämä homma menee. Ja Espossa aloitin sen koulun, mulla oli vähän vaikeita, kun just suomen kieli oli aika hankala. Että kyllä mä esimerkiksi matikassa ja muissa aineissa ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin, mutta huomattiin, että mulla on niin kuin lukemisen oppiminen ja lukeminen itsessä oli hyvin hankala. Että siinä mä en päässyt ihan samaan tasolla kuin muutkin, ja se oli mulla aika paljon takapakkia ottaa. Tai nyt takapakkia, mutta jäänyt paikalleen. Sitten kun tuli tiedoksi, että muutettiin Eivitskuukin vanhempien kanssa, niin sitten alettiin miettiä, että pitäisikö mun käydä se ykkösluokka uudestaan. Mä oppisin kunnolla kirjoittaa ja lukemaan. Ja niin sitten myös tapahtui, että vanhemmat päätti, että tehdään tälleen näin. Multahan kysyttiin kyllä, että mitä mieltä mä asiasta, mutta olin niin pieni, että mä en edes tajunnut, mistä oli kyse. Ja siitä sitten ikäväkseni, kun tämä toteutettiin vanhempien ää, luvan annettua, niin siihen loppuaikana muille aina niitä, oli näitä, oliko aapiset kakkosvuoden Kirjoaja ja kirjoja ja vastaavia ja Kaikki oli hirveän innoissaan siitä, niin meikäläinen ei saanut semmoista vielä. Ja mä, olin, mä, muistan, miten ulkopuolinen olo mulla oli siitä. tavallaan mulla oli muutenkin ykkösluokalla kiusattu niin vahvasti, että mä oli tosi ulkopuolinen. Ja sit siitä, kun toi vaan niin kuin pahen, että mulla ei oikeasti ollut mitään yhteyttä. Ja sitten siihen päätteeksi, kun mä pidin synttäri, mä pyysin koko luokan paikalle ja meillähän oli aika pieni luokka, että meillä oli muistaakseni 12 henkilöä tai jotain vastaavaa niin kuin luokalla. Ja mä kutsun kaikki mun syntymäpäiväjuhlille kesällä kuussa ja ikäväkseni huomasin, että sinne ei tullut oikeastaan kukaan paikalle. Eli tälleen niin ensimmäinen kouluvuosi oli aika tämmöinen mukava tosielämän niin tervetuloa, tämmöistä totinen Suomi ja maailma on, kestä se tai ota vastaan. Ja sitten sit lähdettiinkin, mä lähdin Veikkoilla opiskelemaan ja siellä ihan ok meni vuosi. Mulla, mä huomasin kyllä, että tietynlaiset tapahtumat ja asiat mitä siellä tapahtui jo ykkösluokalla ja sitten taas tämä kertausvuosi ykkösvuosa, niin ne aiheutti musta semmosia ää, niin kuin ajatuksia, että voisi melkein jopa sanoa, että se jäi mieleen tosi vahvasti, miten tämä homma toimii. Ja sitten se aiheutti musta sen, että mä olin niin valmiiksi tosi arka ja herkkä lapsi, niin mä olin vielä herkempi ja vielä arempi sen takia. Ja sitten mä en muista nyt, oliko se kakkosvuodeksi vai kolmasvuodeksi, muistaakseni niin kolmasvuodeksi mä menin, ö, meidän lähellä tehtiin semmoinen niin vähäksi aikaa sijaiskoulu alaste, niin semmoisen kuin Eviskukin instituuttiin, ja mä, siirtyi sinne, kun se oli kumminkin tosi lähellä mun omaan kotiin, niin sitten mä siirryin sinne opiskelemaan, ja mä muistan vieläkin, että kun kesä oli loppumassa ja se oli alkamassa, niin mä pakkasin ja hankin itselleni kunnon piirustuskamat, mitkä on helppo ottaa nimenomaan kouluun. Ja siihen aikaan mä olin kova piirtäjä, niin mä sitten otin niinku kivan semmoisen piirustusvihkosen ja kynät mukaan kouluun just ensimmäistä kaksi viikkoa. Ihan vaan sillä, että mä tiesin, että todennäköisesti mulla ei tule olemaan kavereita. Siinä kohtaa mä ajattelin, että mä ei tule ikinä olemaan kavereita, mutta sehän paljastui sitten että kahden viikon jälkeen sitten. Kyllä mä aloin niinku päästä enemmän niinku luokan sisään, tutustua kaikkiin niin mä olin varautunut silleen, että jos mä oon yksin, niin mulla on ainakin jotain tekemistä ja mä piirtelen aika paljon välitunnella. Että mä otin kamat mukaan välitunnella ja meni. Mulla itse löytyi semmoinen tietty äm, kivi, minkä päällä mä menin aina istumaan ja sitten mä piirsin siinä vähän niin kuin syrjässä kaikilta muilta, että kukaan ei tule ainakaan kiusaamaan mua ainakaan heti. Ja täm, tämmöinen tiputus oli sen koulumaailmaa ja sehän jatkui sitten koko peruskoulu, semmoinen tietynlainen kiusaaminen, tietynlainen meininki. Mä olin siis tosi kiltti, mä sain kyllä niin kuin, Tavallisesti aina diplomeita ja vastaavia. äänestettiin niin kuin musta, mutta kun faktahan oli siis se, että mä ilmeisesti on jo ensimmäiset koulutuksesta lähtee kolhittu niin paljon fyysisesti ja henkisesti, niin sitten musta tuli tosi arka yhdeksäs, vuot, yhdeksäs asti. Niin siinä kohtaa mä olen vasta, kun porukka jotenkin ärsytti minua tai kiusasi minua tai tuli vähän niin kuin fyysisesti tai henkisesti vastaan, niin mä olen vasta siinä kohtaa niin kuin puolustaa itteen ja antaa vähän niin kuin samalla energiaa takaisin silleen, että samalla niin näyttää paikaa, että hei, mä en ole täällä sun mikään lelu tai mikään sun pahan olon purkaussäkki, että me terapia oikeasti, jos sä niin kuin pystyy käyttäytymään vaan niin ihmisiä kohtaan. Ja se oli mulla aika iso käännekohta, ja se on ehkä myös iso syy, mä en tiedä mikä sen tavallaan, varmaan se oli mitta täyttä, ja mua kumminkin kasvupyrähdyksen ansiosta musta oli tullut aika pitkä, ja Mä ehkä totesin, että nyt tää saa päättyä, ja mulla oli niin kuin kumminkin viimeinen yläasteen vuosi, oli semmoinen vuosi, että Mä laskin päiviä, että se loppuu, ja mä pääsen johonkin toiseen koulua ottaa alusta. Ja siinä, sieltähän jäi mulle pari hyvää tuttua kaveria kyllä tuolta peruskouluajolta, mutta täytyy sanoa, että kokonaismaailmalta niin ei hirveän positiivinen kokemus ollut peruskoulu meikäläiselle, eikä varmaan aika monelle muullekaan, mutta aika moni pystyy samastumaan, että kun peruskoulussahan on kaikki. Siellä niin kuin kaikki tulee, että oli jo siellä semmoisia niin ongelmalapsia tai ei niin ongelmalapsia, ja sitten se usein näkyy sillä, että kiusaamista saattaa näkyä ja ongelmia, ja aikuiset joko ei kiinnosta puuttua asiaa opettaja tai sitten puututaan tosi huonosti. Ja sitten voi olla myös sitä, että vaikka puututtaisikin, niin se ei oikeastaan muuta yhtään mitään. Ja nämä on taas tämmöisiä juttuja, että mitä niille voi, niin no jatkaa yrittämistä, mutta tavallaan jossain tilanteessa se saattaa vaan vaatia myös se, että se itse niin sanottu kiusattavan pitäisi ottaa vastuu ja se on taas ihan niin sanotusti tosi, tosi, tosi väärin, että näin se menee. Mutta ei, tälleen niin tuli mieleen tämmöinen tarina musta lapsu, lapsena jos sen näin voisi sanoa, niin ainakin tietää, miksi se osaa piirtää. Lapsena on aina tykännyt piirtää Eskarista lähtien ja usein, kun mä en saanut jossain kohtaa enää nukuttua päikkäreitä, niin meikäläinen meni piirtelemään ja pelaa säpää. Meillä oli Eskarissa semmoinen kiva liikuntasali, niin semmoisia juttuja meikäläinen pääsi sitten tekemään. Mutta tosiaan, tervetuloa podcastin pariin tämä tarina nyt ehkä herätti enemmän semmoisia, että ei hitto, miten tuo peruskoulu mullakin meni, tai jotain vastaavaa, voi tulla ehkä teillekin jotain, nyt alkaa flashbackit tuolla naamalla ja hiki valumaan tuossa otsaa pitkin, mutta ei hätää, nyt mennään vähän muihin aiheisiin, mä ajattelin kuitenkin, että tämä olisi niin sanotusti valokuvaukseen liittyvä jakso enemmän, ja hei, mulla löytyy tässä näin, ei ole video tänään, olen pahoillani siitä, mutta äänissä, ja hengessä olen mukana. Ja mä toivon, että löytyy kuppi hyvää kahvia, koska jauhetaanpa kahvia podcastin jakso numero 21. Toivottavasti tällä kertaa menee oikein viimeksi taas mennä väärin, niin pärähti äsken päälle. Ja nyt ollaan niin sanotusti, ei voi sanoa live, mutta jos live haluaa päästä, niin ehdottomasti menkää seuraamaan mua tuolla TikTokissa semmonen kuin Fotografi Salvador ja myös Instagramista voit löytää samalla nimellä, jos kiinnostaa valokuvaa sisältöä vähän tarkemmin. Ja Mä oon tehnyt näitä podcasteja nyt YouTube-kanavalle Salvador Photography, löytyy myös at Photographic Salvador nimellä yhteen pienellä, ja sieltä myös löytyy nämä podcastin lisäksi mun kaiken maailman muu videot, löytyy My Dayta ja on tulossa tutoriaaleja, on tulossa vähän valokuvasisältöä sisältöä, mulla on tällä hetkellä muutama välin, että tällä hetkellä niin säästelee, että mä saisin sinne ostettua, ja mä pystyisin taas vähän niin uppaamaan mun valokuvasisältöä. Mulla on löytyy esimerkiksi mielessä niin muutama erityyppinen miten nyt sen kaunista sanoisi, valo, tai videosarja idea, niin niitä sitten lähdetään. Ne on sitten enemmän siis, ee, siis valokuvaukseen suuntautuvia, koska tiedän, että löytyy ihmisiä, jotka seuraamaan sosiaalisessa mediassa valokuvauksen takia, on ihmisiä, jotka seuraamaan myös ihan vaan sen takia, että kiinnostaa, mikä on tämmöinen henkilö, tämä Jänö, Jan Jänö, Rahekka Kastilo. Jänö on siis mun kavereiden keksimä lempinimi, ja mä oon nyt käyttänyt sitä, kun toinen podcasti, Kuule veli podcasti, joka löytyy, tulee aina torstaisin ulos kello 0000, niin siellä mun kaveri, veli Patseko Patrick kutsumaan nimellä Jänö. Ja tosiaan tämä podcastihan tulee aina maanantaisin ulos kello 0000. Tässä podcastissa ideana on se, että me juodaan yhdessä kahvia, toivottavasti teillä on kuppi kahvia ja mikäli te juoni niin jotain muuta hyvää, nautinnollista juotavaa tai syötävää, meikäläisiä löytyy kuppi. Milloin mitäkin kahvia ja usein saata jos jotain uusia kokeiluja tee, niin kertoo teille vähän kahvireseptejä. Ja tällä kertaa meikäläisellä on ihan perus johon mä oon heittänyt ihan pikkusen tota, kanelia päälle, niin siinä on semmoinen pieni jouluviivahde. Tietenkin, jos olisi halunnut vähän enemmän vetää, niin sitten olisi katsoa, jos olisi tehnyt tai keksinyt, tai noita, mitä on pipari keksää, heittää sekaan, niin jos olisi halunnut vähän ennen kesää, niin joulu sen fiiliksen saada, niin se olisi varmasti onnistunut. Mutta sitten siinä tietenkin, jos laittaa ihan peruspipareita ihan siihen pohjalle, niin sitten siinä on se fakta myös, että se ei ole niin, niin sanotusti juoksevaa, että se voi jäädä sen pohjalle sattumoisin, mutta ellei sitä sitten tosi murskaa, tosi tosi tiivisti sen tuon esperston sekaa, ennen kuin laittaa sen maidon, sitten se saattaisi mennä aika hyvin juoksevana alas. Vähän niin kaakaajalla. oli mitä oli. Tässä podcastissa mennään ihan tolla noin, ja ihmeessä, myös tuolla Instagramissa mä laitan aina kaiken maailman kahvivideota esimerkiksi. Mulla on tapa ollut, että mä laitan päivän kahvi ja kuvan tai video sinne, jos tulee juotua. Tänään niitä se ei ole laittanut, että pitäisi varmaan katsoa, jos laittaa sinne Joo, ja hei, tämä jakso, tai niin, totta, mähän sanoinkin äsken pahoittelut, mutta aina maanantaisin tulee ulos, ja tässä podcastissahan ideana on just te, että meikäläinen puhuu aiheesta kuin aiheesta, ja teidän hostina siis Jan Jänö, ja välillä tulee vieraat, ja niin välillä ei, aika usein tykkää vetää yksin, koska miksipä ei, ja Tulkaa vaikuttamaan sosiaalisessa mediassa. Mulla on tullut Instagramissa tosi paljon kivasti kommentteja ja myös TikTokissa ehdotuksia aiheista, vieraista, mitä toivoisin, että mä voisin ha yrittää saada mun tänne podcastin haastateltavaksi. Ja mulla on tässä niin muutama vieras niin buukattuna ja muutama vieras odottaa tavallaan, että saadaan aikataulut sovittua ja lyötyä, mutta niin sanotusti vihreää valoa on näytetty jo. Odotan tosi innolla niitä jaksoja. teki tekin tulette kuuntelemaan niitä. Hei, mä annan teille nyt tässä näin, kun kevät tulee, valo tulee taas, että saadaan luonnonvaloa, että tälleen valokuvaa ja videokuvaa, jos sieltä löytyy niin silmin, niin luonnonvalohan on tosi kaunis ja ihana asia. Se on ensinnäkin ilmasta, se ei maksa mitään, toisin kuin noin kaikki valosalamat ja muut vasta, nehän maksaa monista sadoista moni tuhansia. Riippuu just siitä, minkälaista valoa, minkä tehoista haluaa, minkä, niin, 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 niin luonnonvalohan on tosi kaunis ja ihana asia, kun se on nyt kesällä on paljon pidemmän aikaa. Talvellahan se on tosi lyhyt ikkuna sitten usein pilvisyys, tai ylipäätään kun auringonvalo ei kunnolla pääse läpi ennen kuin tuota, äö, tammikuuta, niin se on aika usein vähän vaikea saada valokuvauksessa käytettyä hyväksi. Ja varsinkin katukuvauksessahan se on tosi kiva saada luonnonvalo otettua mukaan ja luonnossa ylipäätään. Niin mä haluan tässä nyt kevään tullessa antaa teille muutaman vinkin muistuttaa, että tämmöiset paikat on olemassa. Toivon kuitenkin, että jos minä menen tuonne kuvaamaan, niin antatte mulle myös tilat kuvata, mutta etukäytä niille, jotka ei välttämättä tiedä, mutta monet saattaakin tietää. Eli tuossa huhtikuun ja toukokuun välissä on, nämä on nyt niin Roihupellossa kirskapuisto. Monet varmaan tietää, että varsinkin nyt tällä hetkellä mun mielestä viikko sitten mä aloin näkee ensimmäisen kuvin kir noista kirskapuiston äh, puista, eli, äh, ja ne oli tuolla Lontoossa. Eli ne on siellä kukkimassa jo. Ja seuraavaksi pitäisi ilmeisesti tulla tänne päin, että kai Ruotsissa alkaa pikkuliä kukkimaan tässä näin muutama viikon säteellä ja myös Suomeen roihupeltoon, missä löytyy ihan kunnon puisto, niin se on rantautuva tässä näin tämän kuun lopussa kautta toukokuun niin ensi kuun alussa, jos kuuntelette heti julkaisuaikaa tätä podcastia ja Ehdottomasti käykää ottamassa kuvia siellä, varsinkin auringonlaskuaikaa tai auringon aikaa, niin se, on, valo on silloin pehmeimmillään, niin silloin saa semmoisia pehmeitä ihania varjoja, mikä auttaa sen kuvauksessa. Jos menee keskipäiväaikaan, että auringon on korkeimmillaan, niin silloin se on aika kovaa se valo ja tulee tosi vahvat rajaukset. Ja se on aika ikävä, sit, kun lähtee editoimaan niitä kuvia, niin se on jo hyvin hankalaa, koska kuva voi olla se tosi pimeä, vaikea nähdä mitään tai se on tosi että yksityiskohdat katoaa. Eli muutenkin aina kuvauksessa mielellä kun noita pehmeitä varjostuksia saa otettua, niin sitten vielä kuvausvaiheessa pystyy sitten vähän kovettamaan niitä niin sanotusti tai tuomaan enemmän sitä kontrastia, mikäli sitä haluaa, mutta kuvausvaiheessa kannattaa yrittää niin sanotusti pitää sitä pehmeänä. Ja toinen paikka, aika vastaavan tyyppinen, kas kummaa myös tässä näin aika lähiaikoina, eli kesäkuun alkupuolella parhaimmillaan Haakan, eli Helsingissä sijaitsee, niin Alppi ruusupuisto se on aina täynnä. Sehän on niinku semmoinen avoin paikka, ei tarvitse mitään maksaa. Muistaakseni joku, joku opisto pitää sitä niinku näytepaikkana. Ja siellä on, vaikka olisi ne kukat vielä kukkimassa siellä, tai vaikka ne kukat olisi ehtinyt kukkia pois, niin se on hyvin kaunis paikka kuvata ja ylipäätään käydä kävelyllä vaikka romanttisilla kävelyllä, ottaa vaikka pikkusen tietää kahvin mukaan, ottaa joku penkki sieltä istahtaa ja nauttii. Tietenkin jos on allerginen ampiaisille tai mehiläisille, niin sit se voi olla aika pelottava paikka, se on kukin aikaa, eli sitten kannattaa vähän katsoa sen mukaan. Mutta sieltä saa hyvin kaunita kuvia, ja sitten ne lehdet on semmoisia tosi niinku sammaltyyppisiä, tummavihreitä, aika monet, niin tosi ihana värimaailma. Suosittelen lämpimästi menemään katsomaan. Ja viimeistä siinä kohtaa, kun teidän kaverit alkaa julkaisemaan kuvia, missä näkyy hienoja ää, värikkäitä, valkoisia tai pinkkejä kukkia, niin, ja sitten semmoisia puisia ää, kävely, Siltoja, kun niitä voisi sanoa, siellä on muutama vähän sen tyyppinen, tai sitten just ää, noita puisia, noita, mihin on nimeltään käsialustoja, niin tiedätte kyllä, mistä löytyy. Ja yksi semmonen paikka, minkä mä halusin myös suositella, tää on ympäri vuoden erittäin hyvä, mutta nyt kesällä varsinkin mä, mulla on pari kuvaa sitä, mitä mä aion toteuttaa mennä, niin Suomen linna. Ensinnäkin tosi historiallinen paikka. Sieltä löytyy paljon esimerkiksi, jos äh, kiinnostaa, niin armeija, museo löytyy noista laivastoista. Aika usein saattaa olla, itä Suomen la, äh, laivasto on tämänhetkisiä laivaa siellä laiturissa kiinni. Tietenkin luonnollisesti ihmisiä asuu siellä paljon, sieltä löytyy paljon erilaisia museoita, sieltä löytyy muun mä en muista minkään, mutta vanha sukellusvene äh, sieltä muistaakseni, olisiko, i, nyt jos se ihan väärin muista, mutta itä, itäpuolella saarto tai pohjoispuolella, mutta siellä löytyy tosi paljon sellaisia alueita, missä löytyy hienoa nurmikkoa aina kesällä ja sitten siihen päälle öö, tuommoisia niin erilaisia kivimuureja, löytyy erilaista vähän vanhaa ajan tekstuurin rakennuksia. Tietenkin täytyy aina kunnioittaa myös niitä, että siellä on omakotitaloja ja se asuu niin myös ei aina mene toisten pihoille tai toisten taloihin pyörimään, mutta tavallaan varsinkin se rantaviiva siellä Ihan to, kun tuutte, niin toisella puolella on hyvin kaunista, niin suosittelen lämpimästi käydä kameran kanssa, ottaa vaikka niin 4-3 tuntia vähän evästä mukaan, sitten jos tarvii, niin siinähän on se K-Marketti, kun lautta tulee siihen paikalle, niin siitä voi ottaa myös pientä välipalaa erä, evästä, jotta jaksaa ja käykää kuvaamassa, aivan sairaan kaunis. Muistaakseni kyllä siellä ei tuota saa lennättää, mutta kyllä niin kuin perusvalokuvasta onnistuu tosi hyvin. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Lammassaari. Ensinnäkin tosi ihana paikka lenkkeillä, tykkään tosi paljon, mutta myös valokuvaspaikka on tosi siistiä. Varsinkin tuossa loppukesästä, kun alkaa vaihtua syksyn puolelle, olisiko ollut elokuussa, että sille ei ihan vielä ole kylmä, mutta kumminkin on hetken aikaa ehtinyt olla lämmin niin sanotusti, ja ne heinikot alkaa siinä pikkuliin ottaa semmoista kivaa väriä, silloin sieltä saattaa saada hyvin, hyvin, hyvin siistejä erilaisia kuvia. Et mulla on esimerkiksi yksi kuva, mikä mä oon sieltä ottanut mun yhdestä kaverista joskus Ties kuinka monta vuotta sitten, niin siihen saa tosi kiva semmoisen karkauspisteen, kun siinä on semmoinen niin puinen, vähän niin kuin sil, äh, sillan näkönen siinä välissä, mikä menee siitä niin lammassaareen. Niin se on niin kivan näkönen aikaa ja molemmilla puolilla löytyy just tota, heinikkoa. Suosittelen käymään. Rahikka on puhunut. Hei, tosiaan, nyt kun valokuvauksesta puhutaan, niin myös tämmöinen pieni juttu, mitä mä haluaisin antaa vinkkinä tälle mun omasta valokuvauksesta tälle niin podcastin muodossa. Tulen tekemään siis ihan kunnon videoita, tutoriaaleja, missä mä selitän enemmän näitä auki tälle niin valokuville, mutta, valokuvaajille, mutta puhutaan nyt tässäkin. Eli jos sua nyt tälle kevään tulee, on käynyt samoin kuin meikäläisille on käynyt, mutta eron asia, että sä haluat myös kuvata, sulla on tullut nyt valon takia lisää energiaa, sua tekisi meillä laittaa enemmän hienoja kuvia tonne Instagramiin tai johonkin muuhun sosiaaliseen mediaan, mistä, mitä sä tutki tai käytät aika paljon, tai vähemmän ehkä ri tilanteesta riippumatta, tai haluat muuta vaan niinku kivaa kuvia itsestäsi, tai sun, käydä sun kaverin kanssa kuvaamassa, olet ehkä kiinnostunut valokuvauksesta, ja ehkä al innostunut aloittamaan siihen mun tai joku mun valokuvaajan toimesta, niin hei, muutama juttu, mitä mä haluaisin teille suositella tässä näin, että jos puhutaan ihan vaan, siitä, että kuvatte kännykällä, niin kännykällä saa tänä päivänä tosi hyviä kuvia. Ja esimerkiksi iPhoneissa on silleen, että se on käytössä valmiiksi editoitu kuvali. Kun otat näillä uusimmilla iPhoneilla kuvan, niin se käytännössä uh, kamera ottaa, nyt en muista kuinka monta kuvaa ulkoa, ja editoi ne sulle valmiiksi silleen, että kaikki ja muut on tosi kauniit, värimaailma, uh, val mikä tuo uh, white balance, mikä se on suomeksi, tuo niin valkoisuuden balanssi no tavallaan, että onko se kuinka kellertävä, tai niin kuin kuinka lämmin, kuinka kylmä kuva, ja onko se sinertävä kuva vai kellertävä kuva. Ja sillä pääsee tosi hyvin alkuun. Et just se, että opettaja tietyt tavalla niin valokuvaussäännöt, niin sillä, siinä niin pääsee kuva, kamerallakin tosi pitkälle, ja eikä tarvi mitään enempää. Mutta jos sä haluat enemmän valokuvaista aloittaa, jos sua kiinnostaisi mennä niin, niin sanotusti askel pitemmälle, niin sehän on silloin järkkäri ostaminen varoituksen sana, järkkärit on hyvin kalliita. Ja mä tunnen parhaiten Canonin kamerat, koska mä olen itse Canon ja ollut alusta lähtien, kun puhutaan järkkäreistä. Tiedän, että Canonilla ja Sonilla löytyy molemmilla tosi hyviä kameroita. aika usein kilpa, pilpaa, ku, näistä, ku, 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 kumpi näistä on parempi. Ja sitten Nikonahan on tunnetusti semmoinen kameramerkki, jota aina pilkataan, mutta tänä päivänä niilläkin löytyy tosi hyviä kameroita oikeasti. Ja varsinkin kun miettii noita ihan niin kuin Wayback-kameroita, milloin kuvattiin filmillä, niin silloin Nikonillahan oli parempi ö, ote siinä gameissa niin sanotusti. Niin oli mitä oli, ihan sama minkä kamerassa ostat, niin muista aina katsoa ne ominaisuudet, mitä sä tarvitset. Haluatko sä kuvata video, niin siinä kohtaa kannattaa miettiä, että onko siinä ö, niin sanotusti 4K-mahdollisuutta kuvata ja miten toi, millä freimeillä sä pystyt käyttämään minkälaista tarkkuutta. Tarvitko sä 60- frame tai 120-freimisiä kuvaamista vai riittääkö sulle just 30, 35, 24? Kannattaa katsoa noin läpi ja ylipäätään puhu, katsoa, mitä, mitä sinun, minkälaista video haluat kuvata. Mutta jos kyse on ihan vaan valokuvaamisesta, mistä mä nyt itse osaan paljon paremmin puhua kuin videokuvaamisesta, niin mä suosittelen katsomaan ehdottomasti sen, että a, haluatko peilittömän tai peilillisen kameran? Peilitön kamerahan on silleen hyvä, että se on niinku myös sulkea nopeus, on paljon helpommin nopeampi. Sulla on niinku, ja se on uudempi, siihen saa nykypäivänä paremmat linssit. Eli siinä mielessä se on myös niinku pitempi käyttöne. Mutta jos haluat peilillä, tietenkin on myös näitä adaptereita olemassa, sellaisia pieniä välikappaleita, millä voi yhdistää eri merkin tai erityyppisiä linssejä. Ja niinku uuteen tuohon järkkäri runkoon pystyy myös lisäämään tuollaisella niinku adapterilla vaikka vanhan tuommoisen, vaikka 60, 50 vuotta vanhan vaikka Canonin linssin, jotka on paljon halvempia by the way, mutta tosi hyviä mutta sitten on tietenkin manuaalisia, eli siinä ei ole mitään automaattista tarkennusta vaan sitten se tarkennus tapahtuu täysin manuaalisesti eli käsin ö, säätämällä niin kannattaa ottaa huomioon nämä asiat Mikä, mitä sä haet sillä, kamer siltä kameralta se on ensimmäinen juttu suosittelen ainakin aluksi, että jos nimenomaan valokuvasta haluaa tehdä, niin kannattaa harjoitella nimenomaan vaikka kavereiden kanssa ihmiskuvausta, mallin asettamista, kun mikä kyse, ihan ei ole ikinä robotista, vaan siinä myös kannattaa vähän opetella vaikka, että minkälainen poseros toimii minkä tyyppiselle ihmiselle. Että voi olla ihminen, jolla, tai vaikka sä kuvat miehiä, niin siinä voi olla se, että miehellä on tosi terävät no leu, leuat kasvopiirteet. Sehän on yleensä aika kiva juttu, mitä niin kuin, mä tykkään korostaa miehessä, koska on tietynlainen niin kuin, tietynlaista miehisyyttä esiin, jos tämmöistä löytyy, tämmöistä tuota, objekti, mikä toi, terävyyttä, niin on semmoisia asentoja, missä niin kuin, objekti on silti rennosti, se ei näytä semmoiselta teennäiseltä, mutta sun kuvaus asennoilla haet sitä, että niin näkyy selkeästi. Et ne kasvopiirteet. Ylipäätään kun mä kuvaan ihmisiä, mä niin kasvot, kädet ja silmät, katse. Tämmöiset asiat on, mitä mä, mä itsekin kiinnitän eniten huomiota, mitä mä eniten tykkään niin kuin katsoa. Ja se, että vaikka silmät on kiinni, niin se tuottaa ihan eri tunnelma kuin siellä, kun vaikka äh, malli katsoo kameraa. Niin kun tämmöistä kuvasta lähdetään tekemään, niin loppujen lopuksi sä et tarvi mitenkään erikoista kameraa vielä. Eli ei kannata alkaa miettimään noita Canonin R5, mikä maksaa se 4500 euroa, mitä ne tällä hetkellä maksaa 5000 euroa, tai puhumattakaan edes niinku R-sarjan kamerat ei välttämättä ole ensimmäisiä ostoksia. Mikäli sua rahaa riittää hyvin, niin Canonit löytyy se Canon R. Se on tosi hyvä, mutta se maksaa 1500 muistaakseni, jos ei väärin muista. Niin siinä tietenkin luonnollisesti tulee toi puoli ongelmaksi, eli se kannattaa ottaa huomioon. Mä ehkä ensi kameraksi haluaisin suostella, jos mennään niin semmoisella budjetti, budjettiostoksella, niin kanalilta löytyy semmoinen kuin EOSin M50 Mark 2. Se on semmoinen kamera, mikä mä nyt nostan tähän näin esille, mitä kannattaa miettiä ensimmäiseksi kameraksi. Siinähän on se hyvä puoli kuitenkin, että siihen saa noin EOS-varten EOS tehdyt Objektit käyttelin just noin RFN kanonilta eli jotka on tosi laadukkaita. Mä tykkään niistä objekteista tosi paljon ja se oli tässä yksi syy, miksi mä oon valinnut kanonin. Tai pysyä kanonissa on just noin objektit. Ne on tosi laadukkaita, tosi hyvin, luonnollisesti tosi kalliita. Mutta riippuen siitä, minkälaista objektia ja minkä, mitä paljon valovoimaa se päästää, niin se hinta liikkuu myös sen mukaan. Eli kanonilta EOS mark M50 Mark 2 siinä on sellainen linssi, mitä kannattaa ottaa, ja siinä se on kevyt, painaa vaan 387 grammaa, ei ole mitoltaan mikään mahdoton, ja se, miksi se on tosi kiva kamera myös sille aloittavalle, on se, että jos sä ostat tribody, tri siihen, eli semmoisen jalustimen, mihin se kamera saa kiinnitettyä, niin sä voit aika helposti kuvaa itseäsi myös. Eli laitat siihen vaikka ajastimen tai sitten äh, ajastimen päälle, juokset niin sanotusti kuvaa, poseeraat ja toivottavasti tuli hyvä kuva. Vaihtoehtoisesti voit myös tehdä sille, että koska tässä m 50 löytyy myös tuo Bluetooth-mahdollisuus, löytyy Wi-Fi, NFC, mutta erityisesti tämä Bluetooth on mun mielestä kiva, koska sä pystyt lataamaan Canonin oman sovelluksen, millä sä näet sitten reaaliajassa, miltä näyttää sen kameran näky, ja sitten painat siitä nappia, ja pystyt myös säätämään asetuksia, jos kuvat manuaalisesti, mitä suosittelen tosi lämpimästi opettelemaan, eli just kaikki iso pystyt säätämään itse, tuon aukon ja sulkea nopeuden, niin todella hyvä kamera siihen. Mä suosittelen ylipäätään niin opettelemaan noin ihan perus kuvaamisen alkeet. Lisää löydät mun YouTube-kanavalta. Tässä näin parin kuukauden sisään tulee olemaan paljon materiaalia. Mutta toinen juttu, mitä monet saattaa miettiä, mitä mä muistan itsekin miettineen, että mutta mä haluaisin laatua, mä haluaisin pystyä parantamaan enemmän. Ja kuvitellaan, että sulla löytyy joku M50 Mark 2 tyyppinen kamera. Eli semmoinen niin just halvemmasta päästä. Tuntuu, että sä haluaisit vielä sitä kuvanlaatua vielä next level. Sä oot jo nämä kaikki manuaalisen kuvaamisen alkeet ja koet olevasi niin siinä tilassa, että nyt vois mennä niin eteenpäin ja sä oot valmis laittaa rahaa että niin, kuin niin, tohon, niin välineistöön. Niin mä en suosittele välttämättä ensimmäisenä ostamaan uutta kameraa, Kameran runkoon, koska ne on hyvin kalliita ostaa, ja se ei vielä itsenään yksinään tuo sulle sitä kuvan laatua ylöspäin. Faktahan on siis se, että kumminkin valokuvauksessa objekti on se, mikä vie sua eteenpäin, objekti on se, mikä antaa sulle niin sanotusti ää, ton, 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 kuvan laadun. Se on se, mitä kautta se kumminkin kuva tulee. Mä suosittelen ensinnäkin, että jos sulla ei ole vielä erillistä objektia, niin sitten tuon RF 50 mm F1.3. Niin se on semmonen normaali objekti, se ei ole zoomi, vaan se on praimi ja mä suosittelen primeilla opettelemaan, koska se vaat, haastaa sun kuvaajana enemmän, ja se vaatii sulta itse liikettä, kun zoomissa on usein se, että sä itse jäät paikalle, ja sitten sillä zoomaamalla sisään tai ulos, niin sä sä haet sen oikean rajauksen, mikä sitten taas tietenkin pakkaa sitä kuvaa ihan eri tavalla, kun se, et sulla olisi prime, sun pitäisi vähän niin kuin sen ehdolla pelaa, 50 on hyvä siinä mielessä, että se on ensinnäkin monikäyttöinen. Mun mielestä ehkä jos pitäisi Prime ostaa, niin 50 on paras aloitus. 8.5 on tietenkin hyvä, mutta se on sitten myöhemmän ajalle suosittelen. Tietenkin voi sen heti ostaa, mutta tämä kyseinen objekti maksaa 249,9 senttiä muun muassa jossain liikkeessä, joka ei valokuvassa maailmassa ole käytännössä mitään. Eli toi on hyvin halpa hinta. Tietenkin jos haluaisi vähän enemmän valovoimaa, vaikka yksi piste, ää, tohon niin sitten hinta nousee 2400. Eli toi valovoima muuttaa tuossa tosi paljon. Mutta jo pelkästään tuolla vähän pienemmällä valovoimalla saat aivan älyttömän hyvää materiaalia. Ja siksi mä suosittelen ostamaan semmoisen ensimmäiseksi. Sitten jos välttämättä haluat zoomin ostaa, että saa vähän vai, niin sanotusti laajempaa kuvaa, niin siinä kohtaa 2.4 on ihan hyvä, esimerkki. Ja täältähän löytyy esimerkiksi Zoomin RF 24-50 mm. Siinä tietenkin aukko, niin no, tai niin kun päästään läpi valoa F 4.5-6.3, eli 50 millissähän se on selkeästi huonompi verrattuna tuohon Primeen, eli se on vain 6.3. Se on tietenkin on ikävä. Okei, tuossahan 430 saat kuvan vakaimeen ja siitä löytyy niinku tarkennusmoottorit ja se on kevyt 210 grammaa, mutta siitä huolimatta, niin kyllä mä lähtisin mieluummin Primella kohtaa aluksi liikkeelle ja toi on niinku aivan sairaan hyvä linssi. Et mullahan itellä on ollut ton FR-sarjan, muistaakseni FR-sarja, mutta niin sanotusti toi peilillisen kameran versio tosta Canonin 50mm 1.8 ja se oli se kamera, millä mä sain tosi paljon kivaa kuvia myös. Ja siitä kun mä sitten vaihdan tähän nykyiseen R6, mikä mulla tällä hetkellä löytyy tuo runko, niin siinä kohtaa sitten mä ostin vähän kalliimman ton objektiin, mutta toisaalta mä myös tiesin, että mä teen sitä niin mun yrityskäytössä, niin sitten myös täytyy panostaa senkin takia tosi paljon enemmän tuohon linssiin. Mutta nämä on nyt semmoisia, mitä mä suosittelen lähteä liikkeelle. Sitten jos haluaa parantaa, niin tuota RF-sarjaa RF löytyy paljon erilaisia laadukkaita objekteja ja sitten sitä kautta sitten pikkulä voi seuraavaksi vaikka parantaa omaa runkoa. Tietenkin jos haluat kuvaa urheilua tai tämmöisiä tapahtumia, mistä tapahtuu hyvin nopeasti tosi paljon tai tosi pimeitä kuvia, niin sitten tietenkään se on parempi, että sä pystyt käyttämään ISOta paljon laadukkaammin, koska tosi monissa rungoissa se tekee sitä, kun sä nostat ISOta, eli tuota keinovaloitusta ylöspäin, manuaali, kuvat manuaalisesti, niin sehän pikselöittää sitä kuvaa hyvin paljon. Niin Tämmöiset ensimmäiset vinkit, mitä mä haluaisin antaa tosta niin noista kamoista, niin olisi tässä näin. Suosittelen niin kuin, näihin tutustumaan enemmän nyt tämän pohjalta, mitä mä oon teille jo sanonut, mutta eli tällä ole Kunhan sulla on kamera, se riittää. Mutta mikäli ostat järjestyskameran, niin merkillä ja muulla ei ole mitään väliä, mutta mä suosittelen itse Canonia, koska ne öö, linssit on tosi hyviä. Mikäli sä ostat Sony, niin mä tiedän, että Sony käyttää, tosi moni käyttää semmoista objektimerkkiä kuin Sigma, niin niitä löytyy myös tosi hyviä valovoimaisia noita linssejä. Suosittelen hyvin lämpimästi myös niitä. Ja sit voi tutustua tekemällä, koska paras kamerahan loppujen lopuksi on se, millä sä tykkäät kuvata, ja paras kamera on se, millä sä kuvaat mahdollisimman paljon. Hei! Se oli muuten tämmöinen aika hyvä, mitä on siitä käyttää useimmin paras kamera. Tosta voisi tehdä muuten jonkun paidankin, mitä voi siitä käyttää sitä aina, kun menee kuvaamaan ja seläs lukee. Paras kamera millä kuvaat eniten. Kiitos tästä jaksosta. Tämä oli tämmöinen vähän niin kuin tietopläjäys, vähän tämmöinen vinkkipläjäys. Nyt ei tullut motivaattori, osuutta, niin kuin minua tuli tuossa kuulevelipodcastin yhdessä jaksossa vähän aikaa sitten, mitä suosittelen myös käymään kuuntelemassa. Tulee aina torstaisi ulos 0000. Siinä meikäläinen mun veli Patseko vedetään omaa showta. Tämä podcasti tosiaan jaetaanpa kahvia. Tulee aina maanantaisin ulos kello 00.00, ja kaikki podcastit, mitä meikäläinen on mukana, löytyy Spotifysta ja YouTubesta. YouTubessa löytyy tämä podcasti kanavalla Salvador Photography, tai löytyy myös hakemalla at Photography Salvador. Spotifyssa, mikäli sieltä puolelta kuuntelet, niin arvostaisin tosi paljon, jos käyt seuraamassa tätä podcastia, ja ehkäpä antamassa mulle noita tähtiarvostelut. Sieltä löytyy, kun menet sinne niin sanotun podcastin profiiliin, niin tähdet-osioihin, siellä voit sitä arvostella mulle mulle merkitsisi aivan älyttömän paljon. Kiitos siitä jo etukäteen. Ja ylipäätään kiitos kaikille, jotka on tilannut mun TikTokki. 3000 on saattanut mennä jo tässä kohtaa rikki, kun tätä kuuntelette, mutta ainakin tässä kohtaa, kun äänitä, niin pienestä enää puuttuu. Ja siinä tulee enemmän semmoista mentalipuolen tekstiä, vähän romanttisia juttuja, eli niin sanotusti autan ihmisiä sanottamaan omia tunteita tälle lyhyesti. Eli sieltä kannattaa käydä seuraamassa. Siellä myös kaikki liveet, vaikkei niin mun sisältö muutenkin kiinnostaa sen liveessä. Mä tykkään aina keskustella ja on tosi hyvät keskustelut käyty muun muassa lasten kasvatuksesta, valokuvaamisesta ja ties mistä kaikesta. Mä oon myös parisuhteesta. YouTube, käykää tilaamassa. Mä, mulla on tavoitteena Road 2000 seuraa tänä vuoden aikana, tai 10 000 oli se ultimaattinen, mutta 2000 ainakin. Ja sinne tulee siitä, että enemmän myös tähän valokuvaksi liittyen. Jos tässä oli jotain hyviä vink äh, niinku ideoita, ajatuksia tai haluaisit tietää vielä enemmän valokuvaksi, teitäkin Instagramissa, Instagram on siis fotografi saavannut, niin sinne voit tulla kysymään saman tien. Ja meikäläinen tekee sitten video siellä tai täällä. Kiitos suuresti tästä jaksosta. Toivottavasti tekin tätä kahvista, mitä teillä ikinä oli, niin yhtä paljon kuin minä nautin omastani ja tästä hölinästä. Ei muuta kuin ensi viikkoon.